No. Se poppupusket Ne top. saattaa tulla tän. Niin. Vitu api. Se on vitun tyhmä. Se Kuole. No niin. Vittu tää voi olla oikeesti tyhmä ihminen. Huonompi kuin ei. Ei jumalauta. Ihan voita. Triple kill ei tullu. Oho. Äkkiä. Aa! Vittu tää juoksee paniikissa nuo minia. Mitä me tehdään? Meillä ole muuta elää. Jee! Taas oli tämmönen tuu tasainen peli. Oh. Ihan voita. Triple kill ei tullu. Oho. Äkkiä. Vittu tää juoksee paniikissa nuo minia. Mitä me tehdään? Meillä ole muuta elää. Jee! Taas oli tämmönen tuu tasainen peli. Oh. Sinä katsot, että minä saan se FP. Voi vi. Älä! Ja se ei ottanut vieläkään kuulua. Tuos kyllä aika lovi. Oho, kuka vittu api? Level 2 vitun gang. Eikä saa mitään. Älä. No joo. Ei vittu, se levi. Ei. Kuole! Ai vittu! Tuko olisi saanut tuplattua tuossa. Vittu yhä. Oho, varustaa. Tähän vähän bait. Stunas mini. No niin. Holy shit, oli lähellä. Minä vuodan. Apina. Apina saa. Apina koijata. Jee. Jaapan. Helppo peli. Moi! Hello. Äijät hei. No liian tankki tee. Ottakahan siitä vähän raakat, en tuu köy. No niin, maistua ne varmaan. Oi vittu, tuo tekee länkiä. Länkiä. 400 teki 1 tuo ulti. Down. Oliko hyvä dissas? Teen Vardeen. Tukee. Tukee. Vähän rahaa. Rumple ottaa ton piston. Trade. Trade. Kun Traden omi. Saatana. Rum. Minä lähden BC, me saa toista kuitenkin. Airbus Committee. Palaat. Jee. Mulla ei oo sitten mitään exhaustia eikä vehkejä. Arvostaa LP. Mitä? Sinne meni. Vittu teki länkiä. Ja LP on midissä, hei. Sehän tossa on idea. Teleppupeli. Oho, kuoli. Joo. Lex, ei. Full tie dive. Sinne meni. 3K masseen tää vittu. What the fuck?
alan pelaamaan Lulua, niin pelataanpa uudestaan. No jos. Ei se osu saata. Tuo oli kyllä perseestä. No se, Sinä osut se hukki, voi vittu oikeesti. en minä oottanut sitä flashbookia saatana yhtä. Se oli liian kovaa yritetty. Ole eessä vitu apina. No niin, minä kuolen taas. Miksi et sinä blokannut, kun ne yritti tappaa minua? No kun minä en saa osua se hukki, minä tein lupauksia. No vittuna tapina. Vittu sinut on aina tappaa. Sä oot vittu supportti tee. Ei se Eeron vika ole. No niin, Alex. Niin paska. Se ole minun. Pien napsu. Oltais kyllä Invade voitu vetää. Vähän. Ei oo kyllä vähän myöhässä. Mulla mä vielä tulla, mulla on flash. Kyllä sulla on lottunut Ai mitä? Onko jotakin sanottu? Koko kansalle, no niin sano nyt. Meinasin jo. Koko kansalle sanottu. Pakista on. Arvasin jo, Ei, meinasin jo, ei. että sulla näkyykin tossa ability powerin kohdalla 30. Vähän jo katoi, että Kelle nää kun puhuu? mä sanoin sulle, kun sulla oli tuo Deathfire Torch. Makia ilmestä koltia eräs. Älä saa. Meillä se kuolla. Mikä si? Eikö se näe meitä? Ei missä. Sokia pass. Ja tämä on Missä vielä ne niin paljon Tää se bustamies. nuoria tyttöjä, että ei näekään. Joo, hyvä peli, hehe.